niin, jos lähdettäis pomarkkuun kaffeelle. On hiukan härmä ottanut kiinni tuohon jäätikköön. Ja sitten eilen kun meni kuorma-auto tässä, niin tässä nyt näyttäisi niin kovin liukasta olevan kuin eilen oli. Aika hyvin nuo kuorma-auton ketjut niin rikko tuon jääpinnan. Mutta toissa päivänä, kun oli reunasta reunaa jäätiköllä ja vesi päällä, niin tuo, silloin se oli kyllä liukasta. Vuoden toinen päivä. Kello on 6:52. Aika usein hirviä tai peuroja tiellä, mutta antaas katsoa, onko nyt. Siellä luistonestoa vilkahtelee. Vähän laiskas kunnos nuo auto tällä kelillä. Nyt päästään vähän isommalle tielle. Täällä sitten jo onkin melkein kesäkeli. Kyllä täällä pääsee sitten jo kyllä kitkarenkoilla.
Lahdesta on 5 astetta. Harjakosken patosilta. Ajan 60 rajoituksella 60, niin takana olevat otti kiinni heti. En viitti ajoa yli 60 tuossa. Meidän rajoitus on 60. Päästetään ohitte, jos lähtee. Ei lähte. Tulkoon perässä. Ja ei sillä sen kummempi kiire ollut. Se ajoi vaan 60 rajoituksella 80. Ajetaan sitten mekin, karvan verran yli. Mekin. Niin, no me, minä ja te kyytissä. Näinhän se menee.
rakas taivas. Tähän aikaan junaa tuli ja jos tuleekin, niin se on ylimääräinen. Tämmönen mun kaffeereisumatka, niin sitten on.
täällä mä käyn kahveella ja 17 kilometriä on meidän pihasta. Se on pihoa. Täällä on jo vähän vilkkaampaa. Tässä on Pomerkun uusi silta, mikä rakennettiin silloin. Onko siitä nyt pari vuotta vai? No jotain kuitenkin. Ja uusi se on kumminkin. Kivisilta. Ja nyt ollaan perillä. Täytyy jättää tänne taas kauaksi. Joo, että kiitos nyt, kun uskalsitte olla kyytissäni. Mennään nyt kaffeelle porukalla. Ei, mä lopetan kuvaamisen tähän nyt. Kiitos katselusta, moikka!